Jes, jes, tasasta, tasasta. Jes, kun omalle pojalle häviää, niin se tappio, se kirpasee. Siis jalat toipuu, mutta tätä tappiosta toipumiseen menee kyllä yksi tovi. No, onks voittaja helppo hymyillä vai? Eiköhän se ole, joo. Onnittelut, kiitinkö täällä sitten, ketkä on se? Se liikkuvauto rata, ja siis sä voit polkea